esimerkiksi Bruno Senna saattaa olla sellainen, jolla on mahdollisuuksia sellaista paikkaa hakea, ja siellä on Andy Choberilla nyt vähän ohjelmaa. Oi. Juuri tällaisissa tilanteissa nähdään hyvin se, että kuinka paljon loppujen lopuksi vauhtia sitten GP2-autossa kuitenkin on. Tulee sieltä aika vauhdilla tuohon radalle ja ei ollut paljosta kiinni. Siitä meni toinen.